Päiväkodin piha tarvitsee apua. Tehtäväjahti. Ongelmasta ratkaisu. Päiväkodin piha on yksitoikkainen ja tarvitsee uusia ratkaisuja lasten ulkoleikkeihin. Tehtäväjahti ratkaisee ongelman aktivoimalla lapsia monipuolisilla tehtävillä. Helposti muokattava ja aktivoiva pihaleikki. Kartalle merkitään ohjeelliset rastit etsittäväksi pihalta. Helppo tapa lisätä liikuntaa arkeen ikätasoon sopivasti. Tavoitteena päiväkodin pihan monipuolistaminen, tarjota lapsille uusi leikki päiväkotiarkeen, lisätä liikunnallisuutta helposti lähestyttävällä leikillä, tarjota uusi väline varhaiskasvatuksen tueksi, tuoda uusia mahdollisuuksia kehittää motorisia taitoja. Lapset pääsevät käyttämään päiväkodin pihaa monipuolisemmin ja huomaavat, että ympäristö voi olla täynnä seikkailuja ja tehtäviä. Etsi, tutki, löydä ja leiki. Tehtäväjahti.